Edes voimakas turvaksi anna, kun uuvun, niin nosta ja kanna, vierailhaa kerran, ja palveluoksen muistoa kunnioittaa ja ottaen osaan suruun. Pirjo vuoksi vastilammin. Edes voimakas turvaksi anna, kun uuvun, niin nosta ja kanna, ikirauhaa kerran vie, palvan muistoa kunnioittaen ja ottaen osaa suruun, Tarja ja Arto päivärinta. Lehtiä tuuli, hänet vei valkeat paikat, kuskivat tulkoon. Enkelit kauneimmat, sydämisten palveluksen muistaen ja suruksen myötäeläin. Vuokko, Hannu ja Maari Salonen. Lepää rauhassa, rakas mummi, tulet aina kulkemaan kanssani ja sydämessäni. Tämä varjojen maa jää kauastaan, vihdoin väsynyt sydämessäni.
tota mulla ei nyt toivo, mutta Paula Ruotanen eli minun äitini toivo sitä Rita ja Ossi Espoon Goldman Antonin. Hyvää viimeistä matkaa, alkas Paula. No ei kävele lämpimästi. Sanoi Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Niin Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun olemaan minun kanssani paratiisissa. Ja sitten on Efesolaisille. Kyllä armosta, te olette pelastettu uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta. Ettei kukaan kertoisi. Paula Serkkua muistaen Kari, Keka ja Sirpa. Vielä sanoisin näin, joka Jeesus sanoi näin, joka uskoo minuun, niin sillä on iankaikkinen elämä. Ja Paula oli usko Jeesukseen ja siksi mä uskon, hän on siellä. Kiitos. Kiitos. Avara sydäminen. Rakasti teitä loppuvaa. Vieraanvarainen iloinen kaikista sairauksista huolimatta. Paula jää kyllä upeena serkkuna vielä. Amen.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hyvät omaiset, olemme saattamassa teille rakasta ihmistä Paulaa viimeiselle matkalle ja ylösnousemuksen toivon luokoon valoa tähän hetkeen. Kasteessa Paula on liitetty Kristuksen kuolemaan, mutta myös ylösnousemukseen, ja sen takia me saamme luottaa Jumalan sanan lupaukseen. Kristus on kuollut puolestamme, jotta saisimme elää yhdessä hänen kanssaan. Psalmista 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille. Hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä, ja minun valioni on ylitse vuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Rukoilemme. Jumala, Isämme, rohkaise meitä suremaan, kun on aika surra ja itkeä. Varjele, ettemme murheessamme ajattelisi vain kuoleman pimeyttä, vaan muistaisimme ikuisen elämän toivoa. Opeta meitä turvautumaan poikaasi Jeesukseen Kristukseen, joka on voittanut kuoleman vallan. Lohduta meitä ja auta meitä kohtaamaan huomispäivä luottavaisesti ja turvallisin mielin. Kuule meitä, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Johanneksen evankeliumin luvusta 14. Jeesus sanoo, älköön sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta. Enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsijan. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne minä menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet. Kuinka voisimme tuntea tien? Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kautta. Paula on kuollut. Teitä on kohdannut suru. Olette menettäneet rakkaan ja läheisen ihmisen, äidin, mummin, serkun, sukulaisen ja läheisen. Yhdessä tänään, kun saatetaan Paulaa viimeiselle matkalle haudan lepoon, niin kaiken surun keskellä saadaan tietysti muistaa Paulan elämää. Kaikkea sitä hyvää ja turvallista, mitä hänessä oli, ja toisaalta tietysti kaikkea sitä, mitä itse kukin teistä on yhdessä hänen kanssaan saanut jakaa. Niin kuin tässä jo todettiin, Paula on ollut ennen kaikkea lämmin sydäminen, puhelias ja huumorintajuinen ihminen. Hän oli ihminen, joka laittoi usein muut ihmiset itsensä edelleen.
Kaikista suruista ja vaikeuksista huolimatta hän jaksoi olla positiivinen ihminen. Israel, leipominen ja varsinkin nuorempana laulaminen olivat Paulalle tärkeitä asioita. Mutta silti uskon, että te rakkaat ja läheiset ihmiset veitte sen suurimman paikan Paulan sydämestä. Ja uskon, että teillä jokaisella on myös omat muistonne Paulasta. Enkä minä ole oikea tai kykenevä ihminen teidän kaikkien muistojenne sanottamaan. Mutta saatte tehdä sen itse. Sanottaa muistot Paulasta ja painaa ne sydämiin. Sitten tietysti tiedän myös sen, ettei parhaatkaan muistot voisi selittää äkillistä kuolemaa. Eikä parhaatkaan muistot voi poistaa surua tai tuoda teille rakasta ihmistä takaisin. Ajattelen, että kuolevan lopullisuuden edessä on tärkeää, että me ihmiset turvaamme toisiimme. Mutta kuolevan lopullisuuden edessä halutessamme me saamme myös turvata Jumalaa. Evankeliumitekstissä sanottiin, että taivaallisessa kodissa on monta huonetta. Ajattelen, että se tarkoittaa erittäin tarkoittaa sitä, että kodissa on yksi huone Paulaa varten, ja yksi huone huoneita varten, kutakin meitä varten. Ja juuri sen takia olemme tänään luottavaisesti ja turvallisin mielin tälleen näkemisen toivon luottaen jättää teille rakkaan ihmisen, arvokkaan Jumalan käsi. Nousemme tunnustamaan Kristus. Minä uskon Jumalaan, kaikki valtiaiseen, ja maailmaan, ja maan luoja. Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan ainoa poika, meidän Herra. Joka sikisi pyhästä hengestä, Marjoineen, tiellä teemme Jeesus Kristus. Anna meille luottamus siihen, että
ja me saamme sinulta avun ja voiman tuleviin päiviin. Pyhä Jumala, sinun rakkautesi on väkevämpi kuin kuolema. Kiitos siitä, että annoit Jeesuksen meidän vapahtajaksi ja syntiemme sovitukseksi. Olkaa hyvä, Jeesus. Auta meitä turvautumaan anteeksi antamukseen. Anna meille se rauha. Rukoile mitään kaiken ymmärryksen. Kiinnitä sydämemme sanaasi ja opasta meitä ikuisen elämän tielle. Kuule rukouksemme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Rukoile meille tässä niin kuin Kristus itse laittaa meitä. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi. Niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan pääsis meidät pahasta. Ja sinun valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Herra, siunatkoon teitä ja varjatkoon teitä. Herra, kirkastukoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntyköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Virsi 517.